Okei, jatketaan Half-Lifein nauhoittamista. Jätin tähän näin, missä me tapettiin se iso ölisevä örkki, jonka nimeä mä en enää muista. Mutta me mennään sen kautta teleportilla jonnekin. Ja toivotaan, ettei me kuolla kovin montaa kymmentä kertaa, koska täällä tuli ihan kiitettävä määrä vihollisia. Sitten oli näitä anaaliaukkoja täällä näin pyörimässä. Okei, tuolla on lentäviä paskapaita. Ne tarvitsisi saada ammuttua ensimmäisenä pois tieltä. Sit vittu tollasia saatanan kusipäitä, kun täytyy kattella kans. No itseasiassa vaarallisempia nää, niinku nää perus... mitä, sähköräiskijät, koska... ne osuu. Toisin kuin noi ilmaspörräävät, niinku lentävät paskanaamat, niin ne ei osu mihinkään, mutta nää saatanan kusipäät osuu. Dai vaan itsellesi. Haha! Noniin, älä nyt karkaa. Kuolet reilusti vaan. Siihen tapaan. Katsotaas. Hei, tää on kokonainen astiallinen tätä saakelin... ei astiallinen, kun tämmönen... saakelin... lätäköllinen tätä parantavaa Jeesusmehua. Sori muuten, ettei oo tullut pitkän aikaa nauhoituksiin. Siis uutta Half-Lifea. On ollut vähän tämmöstä... mistä säkin nyt tulit? On ollut vähän tämmöstä... kiirettä tässä näin. Mut nyt taas kerkee nauhoittaa ihan hyvin. On tämmöstä vapaa-aikaa ja muuta sinne päin. Ilmoituksena voisi tietenkin antaa sen, että... mä pystyn kohta tietääkseni nauhoittamaan... Xboxia, joka tarkoittaa, että mä pystyisin vetämään muutaman Xbox-pelin, jos kiinnostaa. Esimerkiksi mä ajattelin semmoista, että mä voisin ton Fable 2 vetää pelailuna, että jos kiinnostaa, niin... Niin ihan mielelläni sen pelaa. Hyvä peli on kyseessä tietenkin. Kaikki varmasti tunteekin sen niistä, ketkä näitä mun videoita on kattellut. Et on se sen verran suosittu peli kuitenkin. Sitten saa hyvää tommoista niinku pelailumateriaalia. Et se on semmonen sopivan... sopivan semmonen... mitä helvettiä? Okei. Okay. Se on kuitenkin semmonen sopivan... semmonen suoraviivainen... no ei se nyt siis semmonen suora vie, mutta semmonen sopivan mukava action RPG. Semmonen, jota niinku viittii pelata, että sen pelaamisessa ei ihan mielettömän kauan mee, ja se on monella tapaa hyvä peli. Täs minkälainen mörkö täällä pyörii. Pitäisköhän mun tallentaa nyt, kun mä oon viimekin päässyt tänne näin tällä puolihengissä. Pitäis... oi vittu, siinä on tommonen. Wow! No, se meni helposti. Niin kuitenkin, se on semmonen ihan kiva peli. Ja on paljon sivutehtäviä ja muuta tällaista, mitä mä voisin kanssa normaalisti pelaillessa tehdä, mutta... mä ajattelin, että mä en mene vaan sen pääjuonen siitä läpi itse sillä lailla, kun se nyt ei ihan mielettömän kauan kestä pelata muistaakseni. Et siitä tulisi semmonen sopivan mittainen pelailu sitten. Ja... minne tää vie mut? Pitääks mun mennä tähän seisomaan nyt päälle? Vähän semmonen fiilis, että täytyy. Okei, se ai saatana nostaa mut tänne korkealle. Okei, pysy paikalla, aloilla jätkä. Hei, ei nyt, Vitsi, mulla on huono sihti, kun tää liikkuu tää alusta. No niin, putoshan sieltä yksi ainakin jo. Vaan tarvitsis saada nää muutkin alas. Noin. Ja noin. Loistava. Okei. Pistäis tähän näin tallennus. Toivotaan, että tää on oikea paikka, minne mun kuuluu mennä. Katsellaan vähän ympärille, että mitä täällä näkyy. Mä en oikein... varmaan täytyy pomppia näitä pitkin, mut minne? Täällä ei oikein... hetkinen, mikäs toi? Toi näyttää semmoselta, että sinne pitäis päästä. Katsotaas. Mä varmaan uskalla pudottautua ihan tästä suoraan. Syteen tahi sateen. Noin, hienosti palaseksi mentiin, kiva. Eli mun täytyy siis... au...
No niin, okei. Mun tarvitsee varmaan ton päälle hypätä. Se oli semmoisessa kulmassa näihin kaikkiin muihin nähden, että... No mistä sinä nyt tulit? Okei, kuulos uudestaan. No niin, tuu näkyviin sieltä nyt sen verran, että pääsen ampuun tällas kokonaan. No niin, siinä nähdään taas, kenellä on superiorinen sihti. Noin varmaan jotain semmosia, joiden päällä mun pitää mennä. Katso taas. Täytyy löytää joku sellainen, joka tota, niin kuin... Hei, siinä on selkeästi, minne mun pitää hypätä. No. Gordoni meni taas palasiksi, sai alienit vähän ruokaa. No niin, ei. Kivasti hajotti. No niin, kuulas uudestaan. No niin. Ai saasta, kun menettää aina kestoa, kun hyppää. Ei varmaan pitäisi hypätä veikkaa. Pitäis vaan tota noin niin juosta näistä reunoista ylitte, kun kyllä ton. Noin ja... Okei. Okay. Ne poksahtelee itsestään tollai... Wow. Helvetti. Blärts. Niin, katso taas. Noin, hieno tallennus. Mitä se oli se tuolla? Ei! Hienosti menee, no niin. Toivottavasti tää ei oo kaikki ihan turhaan tää pomppiminen ja muu mitä mä tässä duunaan. Kattotaan. Elikkä mä veikkaan, että mun täytyy noihin kahden päälle hypätä kenties. Ne näyttää liikkuvan sen verta... sen verta hyväs kulmas, että... Hetkonen, onks mä nyt... Kyllä tuolla alla on yksi. Kokeillas pudottautu sen päälle. Ei saatana, se on kyllä aivan liian pitkä pudotus, okei. Okay. Eli täytyy vaan päästä alemmas. Ei! Vittu! Okei, uudestaan. Mistä se tuli? Missä mä näin? Tossa. Okei. Noni. Okei, noin. Pistäis tähän tallennus, niin tarvitsee hirveän monta kertaa kuolla enää tohon samaan pudotukseen. Ja katsellaan... Vähän liian alhaalla vielä, eli mun täytyy odottaa ainakin yhtä alustaa sillä, että mä pystyn hyppäämään alemmas. No voi! Mistä? Jumman kautta sun kanssa, hei. Minne se meni? Siellä niin olet. Okei, katsotaan saaks mä ammuttua. No niin. Näin meni hyvin itse asiassa. Okei, siinä. Ei. Lärts. Kyllä uudestaan jostain vaan suoraan. Ei! Jei! No niin. Vittujen kevät. Ei saasta, kun se liikkuu tolleen. Mun täytyy... Heti kun mä hyppään alas, niin... Siellä 10 örkkiä haluaa grillata mut saman tien! Blätts. Okei. Jos vaan odotetaan sit nätisti ja... Katsotaan vähän, et... Pitäisikö mun hypätä tonne? Kun mä olisin tuolla äskeiselle päässyt, niin... Mä olisin onnistunut hienosti niinku Se olisi vienyt mut ihan tonne suoraan tonne portaalille asti. Okei, kokeillaas. Ei, tuo vähän liian pitkä pudotus vielä. Katsotaas mihin sä meet. Olisinko mä päässyt tosta? Oi, loistava. Sitten katsotaan. Niin, siinä alhaalla meni. Hieno. Damn. Hyvä, parempi, paras. Yes. Au! Juman kautta! Vittu.